Mä valmistuin media-alalta tehtaalle. Valmistumisen jälkeen ei vaan ollut töitä. Mä etin paljon perus videotuotantoalan hommia, tein paljon hakemuksia, mutta tuloksetta. Pääsin sitten myöhemmin töihin tehtaalle, koska mä tarvitsin töitä. Kaikki siellä tehtaalla oli tosi hämmentävää ja vaikeaa aluksi, mutta mä sitten opin sen kumminkin parissa kuukaudessa. Aluksi mä tein ihan hirveästi virheitä, mutta mä opin niistä ja sit mä opin sen työn. Jonka jälkeen mua on vähän alkanut ärsyttämään se, että mitä jos mä olisin käyttänyt 2 kuukautta tekemään vaikka näitä videoita, niin missä mä olisin nyt? Et voisinko mä onnistua? No ihan varmasti voisin onnistua. Mulla on ammattipätevyys ja tieto ja taito ja kaikki tavarat, mitä mä tarvin näiden videoiden tekemiseen. Ja on ihan 100 varmaa, että mä teen tässä alussa virheitä, joista mä opin, josta mä tuun sit paremmaksi. Et jos sä oot yrittäjä tai sisällöntuottaja ja sä tarvit editoijaa, niin laita ihmeessä mulle viestiä. Ja laita myös tiliseurantaa.